vaan Windowsin päivitysvideota. Kuten tuossa koneella sanotaan, että päivityksiä tarkistetaan, niin soitetaan musaa siihen tässä odotellessa. Niin jonkun näköistä. Niin. Saada vajota. Mä tahdon jäädä sun luo. Mä tahdon jäädä sun luo. Sä tiesit mä pelkään pimeää. Sä tiesit mä pelkään, että yksin jään. Mä tahdon hengittää sua. Mä tahdon hengittää sua. Sä laitoit mut piiloon kaikelta pahalta. No, sekin on hyvä biisi, mutta tää toinen jippu mieluummin. Ei, mut nyt täällähän rupeaa näkymään Windows-päivityksiä, eli nyt on sitten saanut ladattua sentään jo jotain, mutta ei se mitään. Yritetään vielä keksiä jotain. Tässähän täytyy nyt kuitenkin näitä jotenkin. Toi on vähän huonosti. Ehkä noin. Joo. Lataa ja asenna siis. Sinne lähti ensimmäinen. Niin, jippua. Odotin pitkään, että heräisit. Odotin niin, että huomaa, kuinka suruani pelkäsin. Kadotin jotain, jonka kadotin, et huomaa, kun itken. Pidänkin tästä kaikesta, ettei kyynelet. Oho, tästä on nyt joku vähän ihmeellinen. Elikkä tää on ollut kaverilla lainassa, niin tästä tulee nyt Steamin, että kuka pelaa. No minä en nyt pelaa mitään, koska nyt pitäisi päivittää Windowsia, niin kokeillaan sillä tavalla, että otetaan noin ja lataa ja asenna kaikki. Tää kuulostaa hyvältä, nyt voi taas soitella. No niin, yes. Sanoja. Sitten oli jippu, oli tehty jo kaikkea niin kuin sitten oli niin on sitten. Mulle kapoja on muutenkin todella ihmeellinen sävellaji. Katuvalot ylle syttyvät. On kiekko täynnä elämää. Okei, kyllä tää täytyy varmaan virittää.
soittaa bluesia, niin vireellä ei ole niin hirveästi merkitystä. Where they don't have no mercy in this land. Where they don't have no mercy in this land, in this land. Well, it comes somehow, but you don't know how. The Windows update will continue to go on, but they don't have no mercy in this land. En tätä jaksa. Loputon sua.